Kyllä. Tämän viikon teema on terveys ja hyvinvointi. Ja tänään me ollaan lääkärissä. Ram. Okay. Ja Roni ja Marina. Okay. Joo. Tao lääkärissä. Lääkäri puhuu. Joo, lääkärillä tai lääkärissä. Joo. Okei. Okay. Joo. Lääkäri puhuu sun kanssa. Lääkäri esimerkiksi kysyy, Ram, voisitko lukea tämän? Mikä teitä vaivaa? Joo, ja kato, lääkäri käyttää minkälaista kieltä? Joo, puhekieltä vai kirjakieltä? Kirjakieltä. Mä luulen, joo, kirjakieltä. Mikä teitä? Joo. Teitä vaivaa. Joo, teitä on sama kuin sama kuin sinä respect. Joo, mutta kohtelias, superkohteliasti kyllä. Joo, kohtelias. Joo. Okei. Okay. Mikä teitä vaivaa? Mitä sä vastaat tähän kysymykseen, lääkärin kysymykseen, Ram? Okei. Mulla on päänsärky ja kuumetta esimerkiksi. Hyvä. Eli joo, hän haluaa tietää, mikä sulla on. Mikä sulla on? Joo. Miksi sä tulit? Okay. Mm. Joo. Miksi sä tulit lääkärin? Että mikä okay teitä vaivaa? Kyllä. Okay. Eli mä oon lääkäri, kysyn uudestaan. Mikä teitä vaivaa? Mulla on päänsärky. Joo. Ja myös päänsärky. Ja myös kuumetta. Okei. Okay. Ja onko korkeaa kuumetta? Joo, korkeaa kuumetta. Okei. Okay. Ja korkeaa kuumetta. Okei. Okay. Kuinka monta astetta? Noin 40 astetta. 40 astetta, ja sä tulit. Joo, sä tulit. Tuli. Lääkäri, joo. Ehkä lääkäri ei ole tosi tyytyväinen, ei ole tosi iloinen, joo, mutta okei, okay, 40. Noin, sä sanoit. Joo, noin 40 astetta. Kyllä. Tärkein asia on, oho, anteeksi, on pakko uudestaan kirjoittaa, joo. Mulla on päänsärkyä, mä nopeasti kirjoitan, anteeksi. Ja kuumetta, korkea joo kuumetta. Korkea kuumetta, noin 40 astetta. Joo, 40, kyllä. Astetta. Okei. Okay. Joo, ja tärkein asia on, että sä ymmärrät, mitä hän kysyy. Eli mikä teitä vaivaa, mikä sulla on, että osaat sitten vastata. Ymmärtää ja vastata. Kyllä. Joo, kiitos. Ymmärrät näin, että ymmärrät. Tosi hyvä. Kiitos. Okei. Okay. Roni. Joo. Lääkäri kysyy, onko kipua? Mulla on tosi kipua, tosi kipiä esimerkiksi. Missä? Missä on kipua? Missä on kipua? Missä on kipua? Missä on kipua? Jalka, jalassa, käsi, kädessä. Missä on kipua? Päässä. kädellä. Missä? Kädessä. Kädessä. Joo, päässä ehkä ei, koska sä puhut yleensä, että mulla on päänsärkyä, mulla on pääkipeä. Joo, että ehkä ei päässä, mutta on oikein kyllä, mutta yleensä ei puhuta niin. Mutta käsi kädessä kyllä, jalka jalassa, vatsa. Vatsassa, joo. Vatsassa, selkä. Sel,
Sellassa. Hyvä, hyvä. Sellassa, kyllä, kyllä. Okei. Mulla, eli on. Onko kipua? Joo. Joo. Ja missä? Kerro uudesta. Missä kipua? Mulla on kipeä kädessä. Joo, ei kipeä. Mulla on kipua. Kipua, joo. Kipua kyllä. Kädessä. Kädessä. Ja olisiko vasen käsi vai, anteeksi, vai oikea käsi? Oikein käsi. Okei. Sanotko uudestaan? Oikeassa kädessä. Hyvä. Oikeassa kädessä. Joo. Kyllä. Pieni hetki. Monta ihmistä siellä vai ei? Asif. Sergei. Okei, sori. Voi hitsi. Pieni hetki. No ei mitään. No nyt ehkä pääsee toivottavasti. Joo. Ja vielä joku. Tervetuloa vaan. Hyvä. Ja sitten mä sanon sulle, näyttäkää. Mitä sä teet, jos minä lääkäri olen lääkäri ja puhun sinulle, sulle, näyttäkää? Mitä? Mitä sä teet? Haluan näen, että mun käsi. Roni, mikä verbi? Mikä sana? Näyttää. Eli mitä? Näyttäkää. Eli minä puhun, eli kää pois. Se ei tarvi. Eli mitä minä teen? Minä näytän. Joo, näytän. Kyllä, minä näytän. Mä näytän. Joo. Missä? Minun käsi, tai oikein käsi. Joo. Oikean käden. Joo, oikean käden. Joo. Kyllä. Näytät missä ja näytät missä kipua on. Joo. Missä? Olisiko tässä? Tai tässä kipua, kyllä. Näyttäkää. Joo. Näyttäkää. Tunärpässä. Esimerkiksi, kyllä. Esimerkiksi. Ja taas lääkäri on tosi kohtelias. Näyttäkää. Joo, tee. Näyttäkää. Okei. Hyvä. Kiitos, Roni. Tosi hyvä. Kyllä. Sinä näytät, missä sulla on kipua. Joo. Okei. Marina. Joo. Onko Marina täällä? On. Joo. Huimaako? Joo, olen lääkäri ja kysyn sulta, huimaako? Ei ole. Joo. Mitä se tarkoittaa? Suomeksi. Suomeksi. Mitä se tarkoittaa? Mitä voi tapahtua? Mitä, jos sinua huimaa, mitä voi tapahtua? Kun pää kipeä ja korkea verenpainetta. Verenpainetta voi olla, kyllä. Korkea verenpainetta voi olla. Minä näytän nopeasti, pieni hetki, huimaus. Joo. Minua huimaa, eli voi olla, että kaadun kohta. Kaatoa, joo, kaadun kohta, että tämmöinen huono fiilis ja tosi huono olo vissin. Joo, kyllä. No. Okei. Mitä vastaat, Marina? Huimaako? Huimaako? Mulla ei ole huimaako. Huima. Voisitko toista? Joo, voisitko toista? Voisitko toista? Ei, minulla ei ole huima. Minua? Ei. Joo. Ei, minua. Ei. Ole. Ei tarvi. Ja kato, huimaako sinua? Ei, minua ei. Huimaa. Hyvä, kyllä. Joo, minua ei huima. Kyllä.
minua tai mua. Mua. Puhe, jos puhekielessä jo mua. Oh. Ei. Mua ei huimaa. Minua ei huimaa. Onneksi. Fortunately. Onneksi. Kyllä. Kyllä. Marina, mutta jos sinua huimaa, miksi? Jos huimaa, mikä voi olla syy, että sinua huimaa? Sangussa. Mikä on syy? Miksi? Miksi sinua huimaa? Korkea kuumetta. Okei, korkea kuumetta tai verenpaine. Oh, verenpaine, kyllä. Joo, esimerkiksi. Joo. Okei. Okay. Ymmärrättekö kaikki? Joo. Ymmärrättekö kaikki? Joo, ymmärrän. Hetkonen tauo, Kitti. Sergei. Joo. Raja. Darja. Joo. Onko kaikki ok? Okei. Okay. Okay. Hyvä. Okei. Okay. Joo. Darja. Darja? Ei Darja, ehkä ei kuule. No, Tatjana? Minä olen paikalla tällä. Joo, moi. Moi. Siis kuka? Anteeksi, Tatjana. Joo. Joo, Tatjana. Tervetuloa. Ja ymmärrätkö sä tämän kysymyksen? Joo. Oksettaako? Joo. Joo. Mm-hmm. Miksi? Miksi voi... Voi olla minä syön joka huono ruokaa. Kyllä. Tai jotain. Kyllä. Huono. Joo, olen syönyt. No, kyllä vanhaa ruokaa vaikka, sanotaan joo. Niin. Joo, tai esimerkiksi se, joka on ottanut liika alkoholia, sitten oksettaa. Joo, mitä sinä vastaat? Jos lääkäri kysyy, oksettaako? Voinko minä vastata? Minulla ei oksenta. Ei ole oksenta. Ei. Kato. Samalla tavalla. Minä en. Minua? Minulla ei oksetta. Hyvä. Minua ei okseta. Joo. Ei. Minua? Mua ei okseta. Ei okseta. Onneksi. Kyllä. Kyllä. Joo. Tai sitten oksettaa, jos oksettaa. Joo. Jos negatiivinen, ei okseta. Ei okseta. Hyvä. Ymmärrättekö tämän? Roni, Ram, Darja, Tatjana, Kitti. Sergei, ymmärrättekö? Joo, ymmärrän. Ymmärrän okay, koko lause, mutta miksi ukste pois? Koska negatiivinen. Koska oli kaksi, kato TT. Oh. Joo, oli TTAA. Ja nyt negatiivinen vastaus ei. Ja jäljellä on yksi T ja yksi A. Ei okseta. Oh, okay. Joo, okei. Okay. Koska negatiivinen tämä. Joo, okei, okay. Minä form. Okei, okay. Joo, minä muoto. Hyvä. Joo, kompeten laittelu, minä muoton, se pois. Joo, Anteeksi, miksi mulla on kipua, ei kipiä? Onko kipeä verbi? Kipeä, joo, olla kipeä, olla, yhdessä olla. Ei vain kipeä, ei tämä, ei. Olla kipeä. Joo. Sinä voit sanoa, mulla kyllä verbi, mulla on käsi kipeä. Joo, olla ja kipeä, kyllä, verbi. Ja sitten sana kipu okay. Ei ole verbi, kipu. Aha. Joo. Mulla on kipua. Kipua, kyllä. Okay. Mitä?
Kipu on substantiivi. Kyllä. Presa. Joo. Joo, minä joo, olen. Ei ole verbi. Ei ole tai verbi. Kuka kysyi? Se on substantiivi. Joo, kipu ja kipua plus a, koska abstrakti. Joo. Sä et joo, voi edes koskea. Tuota, ja abstrakti, joo. Joo. Moi kaikille, minä olen Reza. Ensimmäinen kerta. Kyllä, kyllä, kyllä. Ei ole verbi. Joo. Olla kipeä ja kipu. Joo. Okei, okay, kiitos. Halo? Joo, ja kaikki loppui. Hetkonen, kuuluuko? Kuuluuko? Kyllä. En tiedä, miksi se heitti minut. Joo, okei. Okay. Onko pakko sitten minun ottaa kameran pois päältä? On pakko ottaa kamera pois päältä, joo. Netti ei kestä. Kyllä, okei. Okay. Eli kipu, olla kipeä, tämä asia on selvä nyt. Onko? Mulla on kipeänä. On, kiitos. Mulla on kipeä, joo. Ja mulla on käsi kipeä, jalka kipeä. Tai mulla on kipua jalassa, kädessä, joo. Joo. Kyllä. Okei, joo, hyvä. Hyvä, että kysyt. Reza, joo, mitä? Minä olen lääkäri ja kysyn joo sinulta, onko ripulia? Ei ole ripulia, vaan onko ripulia? Olen lääkäri. Ei ole ripulia. Hyvä, joo. Mulla, mulla ei ole. Joo. Ei ole ripulia, mutta on vähän maha kipeä. Joo, maha tautu. Joo, maha kipeä, kyllä aivan oikein. Joo. Maha kipeä, ehkä vatsatauti. Vatsatauti. Joo, voi olla vatsatauti. Ehkä vatsatauti. Joo, ei ole ripulia. Ei ole ripulia. Okei. Hyvä. Lääkäri sanoo, minä tutkin. Mitä siis mitä? Miten ymmärrät tämän? Minä tutkin. Joo, lääkäri tutkin. Joo. Minä tutkin. Lääkäri tutki. Ei minä tutkin, koska minulla ei ole lääkäri. Joo. Minä en ymmärrä tätä. Kuka voi selittää minulle, jos lääkäri puhuu? Tarkoittaa lääkäri. Mitä? Lääkäri tarkistus. Joo, tarkista. Joo. Lääkäri tarkistaa. Lääkäri tarkistaa. Kyllä. Lääkäri tutkii, lääkäri katsoo. Mm. Joo, katsoo. Ja koska pitää tarkistaa. Tarkistaa, kyllä. Joku sanoi teistä, että pitää tarkistaa, tutkia. Mitä sinä vastaat tähän? Mitä sinä vastaat? Kyllä. Kyllä. Sinä voit tutkia. Esimerkiksi. Joo. No ehkä ei sinä. Te voitte. Odottakaa. Voitte tutkia. Mitä vielä? Voitte tutkia, totta kai. Totta kai. Joo. Ja lääkäri näkee. Minä tutkin. Mitä vastaat? Minä tutkin. Mitä vastaat? Kyllä. Kuuletteko minua? Kuuluuko? Joo. Onko ne? Joo, kuulen hyvin.
document tu ki bukona pa tu chi jao yo kulla yo tutto koi basta uto yo tutto koi opettaja kuulutko Opettaja, halo. Opettaja ei kuule. Joo, ei ole tällä. Moi kaikille. Ja moi. Moikka. Kuka sinä olet? Mä olen Ram. Ram? Joo. Ja sitten... Ramin ystävä Roni. Joo, hauska tutustua. Hauska tutustua. Hyvä, te tutustutte jo. Tutustutte jo. Joo, Reza ja... Täällä sataa lunta runsaasti. Runsaasti paljon sataa lunta ja ehkä sen takia netti ei toimi hyvin, en tiedä. Joo. Kyllä, täällä sataa lunta runsaasti, että ehkä lunta. Sen takia se toimii niin huonosti. Joo, minä tutkin. Joo, kyllä, totta kai. Joo, totta kai. Mitä muuta voit vastata tähän? Kyllä voit. Kyllä voin. Voitte, kyllä. Entä tämä? Ilman muuta. Hyvä vastaus. Ilman muuta. Ilman muuta, joo. Totta kai, ilman muuta. Joo, no problem. Ilman muuta. Joo, no problem, joo. Kyllä, tämä on hyvä vastaus. Joo, ilman muuta, kyllä. Okei, riisuka. Mikä riisuka? Riisukaa, ahaa. Mitä sinä teet, kato. Ahaa, riisuka. Joo. Riisukaa, eli mitä sinä teet? Vaatet pois. Paita on pois. Yeah. Otan paidan pois päältä. Joo. Otan paidan pois päältä. Ehkä housut, en tiedä. Okei. Reagoi. Pieni hetki, missä se oli? Eli mitä sä vastaat lääkärille? Riisuka. Joo, voin. Okei, mutta sinä et tiedä, mitä vaatteita sä otat pois. Mitä kysyt? Joo, voin. Minä vaatet pois. Kaikki? Otatko kaikki? Otatko kaikki vaatteet pois päältä? Ja takki. Okei, joku yksi, pieni hetki. Vaikka Tatjana? Mitä vaatteita minun täytyy ottaa pois? Kyllä, joo. Mitä otan pois? Mun paitat. Paitaa. Joo, otanko paidan? Paidan. Pois. Joo, otanko paidan pois päältä? Pois päältä. Kyllä. Otanko kaikki vaatteet? Otanko kaikki vaatteet ei, pois päältä? Ei, mulla ei sopi. Niin se alasti. Joo, anteeksi. Miksi sulle ei sovi, jos kaikki vaatteet? Koska ensimmäinen tutki on sudan. Odota. Joo, sinulle ei sovi. Miksi? Mikä fiilis sulla on, että ei sovi? Mikä fiilis? Epä mukava. Okei. Okay. Ujottaako? Ujottaa. Joo, ujottaa. Hyvä. Hyvä.
Joo, anteeksi. Anteeksi. Mua ujottaa. Joo, anteeksi, minua ujottaa. Joo. Olen liian häpeä. Ujo. Sorry. Tunnen häpeä. Olen liian ujo. Tämä on parempi, siis tämä mua ujottaa. Olen liian ujo esimerkiksi. Joo, sä voit sanoa, että mä en ota kaikkea. Kaikkia vaatteita en ota pois päältä, anteeksi. Joo, opettaja, kyllä. Kulttuuri, ehkä ei kaikki paljon vaatet pois. Joo. Sitten sinä et näe naulakkoa. Naulakko? Naulakko. Joo, tiedän. Joo. No, mä näytän, koska ehkä ei kaikki tiedä. Niin. Vaate päälle, naulakko. Naulakko, sinä et näe naulakkoa. Mitä sä kysyt? Mitä kysyt? Missä sinä naulakko on? Voisitko antaa naulakko? Joo. Missä naulakko on? Joo, anteeksi, missä naulakko on? Naulakko ehkä eteisessä. Kyllä. Onko naulakko eteisessä? Okay, joo. Missä naulakko on? Kyllä. Missä mä voin? Mitä tehdä? Missä mä voin? Mikä verbi? Riisua, kyllä. Anteeksi, missä mä voin riisua? Joo. Onko joku spesiaali paikka? Joo, no, tämä on kyllä vitsi. Joo. Tällä tuolla. Joo, tuolla. Lääkäri esimerkiksi vastaa jo tuolla. Joo. Okei, entä tämä? Nyt onko Sergi täällä? Oletko? Ei. Ei. Kitti, sinä olet täällä. Joo. Kitti. Minä olen lääkäri ja puhun sinulle, hengittäkää syvään. Ymmärrätkö, Kitti? Joo, minä ymmärrän. Joo, odota. Minä ymmärrän, joo. Kyllä, hengittäkää syvään. Joo. Mitä? Hyvä, kyllä. Kitti, ja mitä sä teet, kun lääkäri sanoo, hengittäkää syvään? Tutki sydän. Resa, odota. Kitti, mitä? Joo. Mitä sä teet? Kuinka kauan? ei tarvi. Mitä sä teet siis? Mä? Hengitän syvään. Mä hengitän. Mä hengitän syvään. Mä hengitän. Kyllä. Hyvä. Kitti. Joo. Lääkäri puhuu. Minä määrään teille lääkettä. Ymmärrätkö tämän? Joo. Mitä määräntä? Joo. Määrätä. Kyllä. Lääkäri antaa sinulle reseptin. Resepti. Joo. Se kirjoittaa sinulle reseptin. Mm-hmm. Miksi sä tarvit, Kitti, miksi sä tarvit sitä reseptiä? Joo. Onko se lääkäri kirjoittaa resepti, antaa lääkettä. Minä voin ottaa medicine. Kyllä. Sä voit apteekista joo, saada lääkettä. Tai ostaa. Joo, lääkettä, kyllä. Miten sä reagoit? Eli mä puhun, mä sanon, että no niin, nyt minä määrään teille lääkettä. Joo, reagoi, Kitti. Joo. Joo, kiitos. Sitten mä voin ottaa lääkettä. Joo, kiitos. Kiitos. Onko se
minkälainen resepti nykyään? Paperi. Itse asiassa kyllä joo, voi olla se paperin, että sitten sähköinen, kyllä. Okay. Joo, kyllä. Eli sinä menet apteekkiin ja näytät sun Kela-kortin siellä ja sanot, että sulla on se sähköinen resepti. Mm-hmm. Joo, kyllä, ja ne tarkistaa. Eli ei tarvitse edes mitään paperia. Okei, okay, joo. Kyllä, kyllä. Eli, no reagoi, sano kiitos. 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 Minä voin ottaa. Joo. Sä voit kysyä, että onko se. Onko se sähkömäärän? Joo. Mikä sana? Sä? Kuka? Sähköinen. Sähköinen määrä. Sähköinen resepti. Hyvä. Joo, kiitos. Onko se sähköinen, millainen sähköinen resepti? Joo, kyllä. Joo, kiitos. Onko se sähköinen resepti? Joo, okei. Okay. Kiitti. Yes. Ja vielä tämä. Odottakaa hetki, olkaa hyvä. Minulla on yksi kysymys. Mitä aivan tarkoittaa määrän? Koska Google kääntää. To prescribe. Prescribe. Prescribe, okay. Yes, yes. Määrätä, kirjoittaa. Joo, okay. Kyllä. Okei. Okay. Okay. Eipä kestä. Kiitti. Mikä perusmuoto? Määrätä. Joo. Okei. Määrätä. To prescribe. Määrätä. Joo. Eli lääkäri tietää, minkälaista lääkettä tarvit. Joo. Eli se vain lääkäri voi määrätä, mutta äiti kotona myös voi määrätä. jos lapsi, esimerkiksi lapsi ei ole kiltti, ei kuuntele vanhempia äitiä, sitten äiti määrää. Äiti sanoo, että hei, kuule, tänään sinä et mene mihinkään illalla. Eli sä pysyt kotona. Joo, tämmöinen kotiaresti. Joo, äiti määrää. Joo. Kaikki määrää. Okei. Okay. Kaikki jo joskus määrää. Kyllä. Okei. Okay. Kiitti. Joo. Lääkäri puhuu. Odottakaa hetki. Olkaa hyvä. Mitä sä teet ja miten reagoit tähän? Kiitos paljon. Eli joo. Odottakaa. Joo. Okei, okay, joo. Minä voin mutta odottaa. Missä? Aulassa? Vai missä sä odotat? Sä voit kysyä, että pitääkö mun. Joo, missä mä voin odottaa? Okei. Okay. Missä mä voin odottaa? Missä mä voin odottaa? Okei. Okay. Vielä joku muu apua? Kuinka kauan mä voin odottaa? Kuinka kauan mun. Mun pitää. Joo, mun pitää. Kuinka kauan mun pitää odottaa? Joo. Anteeksi, kuinka kauan mun pitää odottaa, koska mun työpäivä alkaa puolen tunnin päästä. Että vai mulla on kova kiire. Joo, siksi kysyn anteeksi. Joo, kyllä. Hyvä. Vielä, Ram, onko sulla idea? Miten sä reagoit tähän? Odottakaa hetki, olkaa hyvä. Okei, okay. Voinko odottaa huoneessa? Eli täällä, vai? Joo, täällä, joo. Sairaalla on odottaa huone. Tai sitten aula. Aulassa, pieni hetki, mä näytän. Onneksi netti nyt toimi kyllä. Terveyskeskus. Aula.
se odotusaula. Onko tässä mitä? Onko mitä kuvaa? Odotusaula. Tää, odotusaula. Joo. Okay. Kato. Okay. Odotusaula. Mm-hmm. Joo. Mm-hmm. Eli sä voit kysyä, että anteeksi, odotanko mä odotusaulassa tai aulassa vai missä mä odotan? Joo. Okei. Okay. Kyllä. Okay. Kiitos. Okei. Okay. Kiitos sulle. Hyvä. Uusi sana mulle. Uusi sana. Okei, okay. Odotusaula. Joo, terveyskeskuksessa, joo. Sairaalassa. Joo. Se kiva sana. On hyvä sana, kyllä. Jos lääkäri sanoi, että voisitko odottaa siellä aulassa, ja sitten sä et ymmärrä, että mitä? Mitä lääkäri puhuu? Joo. Raja. Raja? Raja? Joo. Joo. Tervetuloa. Ja kiitos. Olen lääkäri ja puhun sulle. Lähetän teidät röntgenkuvaukseen. Joo. Okei. Miksi? Anteeksi. Miksi mä haluan lähettää sinut röntgenkuvaukseen? Mitä ajattelet? Röntgenkuvaukseen. Esimerkiksi rantakuvan. Joo, eli mitä tapahtui? Joo, ja minä voin kysyä milloin ja missä paikka on. Joo, mitä tapahtui? Onko käsi murtunut? Mitä tapahtui? Raja? Ehkä mun käsi murtunut. Joo, ehkä käsi on murtunut. Joo, murtunut. Tällä tytöllä on käsi. Murtunut käsi, kyllä. Mitä vastaat sä lääkärille? Mitä sanat? Okei, toivon, että tulee nopeasti, koska mulla on niin kipua. Joo. Kuka tulee nopeasti tai mikä? Mitä tarkoitat? Että varatusaika tulee nopeasti. Okei. Okei. Eli toivottavasti pääsen mihin? Varatusaika tulee nopeasti. Okay. Joo, kato. Toivottavasti pääsen röntgeniin nopeasti. Nopeasti. Miksi? Miksi sulla on kiire, Raja? Miksi kiire? Mulla on niin kipua. Joo. Mulla on niin kovaa kipua. Joo. Mulla on niin kovaa kipua. Kyllä. Että en jaksa. Sä voit en kestä, sä voit sanoa. Joo, en jaksa odottaa pitkä aika. Kyllä, en jaksa odottaa. Joo, en jaksa odottaa pitkään aikaan, kyllä, tai en kestä jo sitä kipua. Joo, tosi kova kipua, että sinä et kestä sitä kipua. Okei, okay. Kyllä. Kiitos, Raja. Kiitos. Kiitoksia. Onko... Kiitos. Maria täällä. Maria? Onko Maria? Marina. Onko? Ei, oli Maria myös, mutta ehkä Marina nyt. Okei, okay, Marina. Joo. Lähetän teidät laboratorioon. Teiltä otetaan verinäyte. Miten reagoit tähän? Nyt vai... Eri päivä, toinen päivä. Joo. Mä lähden. Pitää kysyä siis, sä kysyt lääkäriltä sitten. Mitä kysyt lääkäriltä? Milloin? Okei, okay. Joo. Milloin? Mitä milloin? Marina, voisitko jatkaa tätä kysymystä? Okei, okay. Milloin? Mihin aikaan? Joo. Sormi voi olla sormi, eli verinäyte. Tai mikä on toinen paikka?
mistä verta otetaan? Sormi voi olla totta kai. Sormi. Joo. Ja sitten, mikä toinen? Toinen. Suo. Suoni. Suoni. Eli mistä? Sä voit kysyä lääkäriltä, että mistä? Anteeksi. Joo. Mistä? Suunista. Mistä otetaan verta? Joo. Mistä? Anteeksi, koska esimerkiksi lapselle se on tosi tärkeä kysymys, koska lapsi pelkää kovasti. Joo. Mistä otetaan verta? Joo. Sormesta vai? Suunista. Joo. Sormesta vai suonesta? Joo, suoni. Suone, ie. Joo, suonesta. Kyllä. No vielä, no se on ehkä lääkärin juttu ja laskimo. Se sana on laskimo, laskimosta. No yleensä sanotaan suonesta. Joo, ei tarvi. Kyllä. Laskimosta. Okei. Okay. Toinen sana. Se tarkoittaa samaa periaatteessa, koska me emme ole lääkäreitä, eli suonesta vai laskimosta. Voit kysyä, valitse yksi, suoni tai laskimo. Katsotaan, pieni hetki, katsotaan yhdessä laskimo. No se on, onko se sama juttu sitten, laskimo? Ei ole ihan, mutta joo. Mä ajattelen, että suonilla on fluore veri, oxygenated blood, mutta laskimosta on impure blood, 100%. Mutta meistä ei tule lääkäreitä. Eli se on oikein kysyä. Tämä on hyvä, suonesta, ja tämä on hyvä. Eli ihan sama. Joo, valitse yksi ja kysy, ja that's it. Kyllä. Että koska mä en ole lääkäri, et sinäkään, että ei ole tässä väliä. Joo, okei. Okay. Hyvä. Entä sitten tuo virtsanäyte? Teiltä otetaan virtsanäyte. Mitä virtsa? Laboratorio virtsa. Vessa. Tarvitsen mennä vessa. Vessissa? Joo, kakkamaan vai? Joo. Ei. Minkä tehdä se? Mitä tarkoittaa virtsa? Virtsanäyte. Mä lähetän sitten Pissa. Okay. Se on pissanäyte, virtsanäyte. Joo. Kyllä. Pissa. Eli mitä sä kysyt sitten? Miten sä reagoit tähän, että teiltä otetaan virtsanäyte? Sä voit reagoida esimerkiksi, että... Missä vesi on? Joo. Missä vessa on? Kyllä. Vessa. Joo. Missä vessa on? Okei, okay, hyvä. Vielä? Anteeksi, mulla ei ole pissahätää. ei. Mistä mä saan vettä? Että mä voisin ehkä juoda nyt paljon ja sitten, sitten ehkä onnistuu. Joo. Esimerkiksi, kyllä. Okay. Voinko
Voinko saada mitä juoma? Okei, okay, joo. Voinko saada mitään juotavaa? Juotavaa. Joo, anteeksi. Voinko saada mitään juotavaa? Joo, mistä saa vettä? Kyllä. Mm-hmm. Kyllä, joo. Tai pissa hätä. Mm-hmm. Joo. Eli sulla ei ole pissa hätä. Mm-hmm. Sä et halua pissata. Joo, verbi pissata. Pissata. Anteeksi, mulla ei ole pissahätää nyt, että mitä me tehdään. Ehkä huomenna, joo, jos mä tulisin huomenna. Mm-hmm. Kyllä, esimerkiksi. Joo. Ja sitten pissahätä voi olla ja toinen hätä. Mm-hmm. Toinen. Mikä hätä? Kukka hätä, kyllä. No, me ollaan ihmisiä kaikki. Joo, me ollaan ihmisiä. Voi olla pissahätä, voi olla kakkahätä. Joo, että sinä et pysty odottamaan. Voi apua. Mulla on kakkahätä. Joo, anteeksi vaan. Missä vessa on? Kyllä. Okei. Hyvä. No tässä on resepti. Mikä on sinun reaktio tähän? Tässä on resepti. Reaktio? Mitä vastaat? Kiitos. Kuinka paljon se kestää? Vai? Joo. Kuinka paljon aikaa? Kuinka kauan se on voimassa? Joo, kyllä. Kyllä. Juuri tämä, kyllä. Kuinka kauan se on voimassa? Voimassa, eli on hyvä, että tämä resepti toimii, jos on voimassa vielä. Joo, se toimii tämä resepti. Jos ei ole voimassa, sitten se ei enää toimi. Joo, se on vanha. Ei ole voimassa, kyllä. Hyvä. Syökää lääkekuuri loppuun. Mm-hmm. Miten reagoit? Syökää lääkekuuri loppuun. Ei kiitos. Tietysti. Joo, tietysti esimerkiksi. Tai sitten sano ei. Sano lääkärille ei. Ja miksi? Miksi ei? Anteeksi. En voi syö aamulla lääke, koska... En tiedä, missä. Joo, anteeksi. Mä en voi syödä tätä lääkettä. Joo. Anteeksi, mä en voi syödä tätä lääkettä. Miksi? Minua oksetaan. Vaikka, miksi ei, kyllä. Joo, anteeksi, mä en voi syödä tätä lääkettä enää. Mua oksettaa. Joo. Sen jälkeen, tai anteeksi, mulla on ripuleja tämän jälkeen, kun mä oon syönyt sitä lääkettä. Joo. Eli ei tarvi aina sanoa joo, totta kai, tietysti, joskus sano ei, koska sulla on hyvä syy siihen, miksi ei, syy, reason, joo, syy, mikä syy, kyllä. Ehkä sisältö kortison ja mulla on allergia. Esimerkiksi, joo. Kyllä. Hydrokortisonia tai mikä se kortisoni ei ole ja mulla on allergia tälle joo, kortisonille, kyllä. Hyvä. Sitten tämä sana. Mä en tykkää tästä sanasta. On parempi sanoa sairaus. Loma. Joo. Sairasloma, se on oikein, mutta yleensä sanotaan sairausloma. Mm-hmm. Tämä sana on parempi kuin tämä. Eli minä suosittelen teille tätä sanaa, sairausloma. Ja puhekielessä mikä sana? Puhekielinen sana.
Saikku. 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 Joo, saikku, saikku. Joo. Mä oon saikulla nyt, eli sairauslomalla. Joo. Mä oon saikulla nyt, eli mä en pääse mihinkään teatterin. Joo, koska olen saikulla. Sairausloma. Joo. Minä kirjoitan teille sairauslomaa 5 päivää. Mitä vastaat? Mitä vastaat? Mä tarvitsen vain 3 päivää sairauslomaa. Okei, joo. 3 päivää mulle riittää. Joo, riittää. Tarvitsenko? Kyllä. 3 päivää mulle riittää. Riittää. Joo, tai riittäisi hyvin. Joo. Kolme päivää ei ole riittää minulle. Tai 5 päivää. Joo, 5 päivää. No. Minä tarvitsen uuden viikko. Okei. 5 päivää ei riitä mulle. Tarvin viikon. Tarvin viikon. Kyllä. Mä tarvin viikon. Joo. Okei. Kyllä. Mitään teiltä verenpaineen? No, mitä voi vastata tähän? Mitään teiltä verenpaineen? Joo. Eli vasen tai oikea? Mitä sä kysyt? Käsi. Joo. Mitään teiltä verenpaine? Ehkä vasemmalla kädessä. Vasemmalla. Joo, sä kysyt. Oisko? Olisiko? Oisko vasen? Vasen käsi. Okay. Käsi. Joo, oisko, olisiko? Oisko vasen käsi, anteeksi. Joo. Sopiiko vasen käsi vai pitäisikö olla oikea? Joo. Vai onko mitään väliä? Any difference? Tai onko how to say in English matter? Does it matter? Joo. Does it matter? Joo. Onko mitään väliä? Oisko vasen vai oikea käsi? Kyllä. Joo. Ei ole mitään väliä. Ei ole mitään väliä. Okei. Ja vielä tämä. Tulkaa uudestaan, jos vointi ei parane. Mitä sanot? Mä tein, jos... Tulkaa uudestaan, okay. Jos kaikki ei ole hyvä. Joo. Sitten tuletko sairaalassa taas. Joo, eli sinä vastaat, että joo, ilman muuta. Muuta. Joo. Mä sitten varaan ajan uudestaan. Joo. Varaan teille ajan, eli lääkärille, lääkäriajan. Varaan lääkäriajan uudestaan, joo, jos mun vointi ei parane. Kyllä. Okay. Ja siinä kaikki. Siinä kaikki, kyllä. Joo, toivon, että sitä ei tarvita. Joo, toivottavasti tai toivon, että sitä ei tarvita. Kyllä, että sitä ei tarvita. Kyllä, kyllä, hyvä. No niin, nyt on hiljaista. Nyt on hiljaista, okei. Okay. Quiet. Moi, opettaja. Hallo? Joo, hänen ei kuule. Ei kuule mun. Oh, siis. Kuka voisi kertoa lääkekuuri? Miksi se on kuuri? Miksi lääkekuuri tarkoittaa? Kuuri on complete course of medicine, englanniksi. Mutta, joo. Course. Joo, medicine course, full course of medicine. Course. Syökä. Course, yes. Okay. Course. Yeah. Medicine course. Yes. Kiitos, thank you.
taas tapahtuu jotakin. Missile.